Melko se nätti, etten sanois. Sitten enää yksi. Se lupas kaksi maalia. Mä tiedän, se on siellä vähän. Mä en tiedä mistä. Ei, tästä alkaa. Mä siirrän mulle. Mä tuntun täällä.
Thank you.
Joo. Ainsu hei, kaksi tehty, yksi lisää vielä. Oh, my God.
Malo, ajde! Tchau,
Ja, Jonas,
sanomassa vielä vaan. Thank you.
Älä pistä sitä suojaa. Ai, pisti on puhe. Itse on aasia. Thank you.
Basta! Basta! Basta!
90 täynnä. Come on!